Terve vaan teille kaikille. Tervetuloa tänne Mr. Miklun kanavalle. Ja nyt ajateltiin sitä ääntä taas. Ajateltiin taas pelata vähän se. Tulee ehkä vähän lyhyempi video kuin tosta aikaisemmasta. Tää on ensimmäinen jakso, niin mä yritin kuvata ja sit tulee 18 minuuttia ja se meni aika huonosti. No, varmaan pitäis aloittaa. Noin. Noin. Siellä on imuri töissä. Hehe. Tikuisen sai uuden levelin. Niin sit siihen tulee seuraava. Katsotaan tosta on vähän kantavuutta. Oho. Mites se nyt on? En tiedä. Noin. Siis tää on ihan sairaan pitkällä. Juu. Kiva. Mä en ymmärrä mitä ton velon hattu hyödyttää ees. En ymmärrä mitä se tarkoittaa. Jos vaikka tulee niitä metallipalloja, niin toi tuhoo ne heti. Ja nää sit hoitelee ne. Joo. Mä saankin ton naulapyssyn. Piikkitehdas. Sen seuraavaksi. Joka muuten tulloo nyt. Jättävä. Tuo tuhoaa metallipallot ja tuo tuhoaa sen sisällä. Melkein kokonaisena. On toinen. Varmasti on sitten nauloja. Toi on tää imuri tarpeeksi hyvä. Ei se nyt kyllä ihan niin hyvä oo, kun mä odotin. Siirretään toi tonne ylös. Noin, nyt on parempi. Ja 20 levelillä saa. En mä tiedä. Mä en oikein saa. Nyt tuli näistä metallipalloja. Tuli niitä. Joo. Mä oon varmi. Paremman tai enemmän naulaa. No niin hyvä, katoo näistä. Taidokasta. Tulipallot vai voimakas magia? Noniin. Tosta väkkii tommonen. Älkää välittäkö taustaäänistä, se on mun pikkueli. Ehkä ois vähän hiljentää. Noin. Pitäis tulla pelkkiä keltaisia, mutta välillä tulee jotain muutakin kuin keltaista. Yksinäinen. Se tulee välillä jotain muuta kuin keltaista. Enemmän maadu. Mitäköhän se keltainen on? Miksi mä vihjailen tämmösiä? So good, dance, dance, so good, dance, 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 dance.
I got you. Ta-na-na-na-na-na-na. Mitä toi lentäjässä niinku auttaa? En mä tiedä. Alle 15 minuuttinen video pitää saada. Vois laittaa tänne... Piimakoukkuun. Mikä tää on? Banaaniformi. Nyt on kuule kopterin paikka. Mikä sä oot? Helikopteri. So good. Dun, so good. Dun. Oho, nyt kyllä lagas. Tää vähän ruppee lagailemaan. Nyt Velho, koita onnistuu. Toi on vähän nopeampi toi kopteri. Jaa. Taas tommonen toinen kopteri. Se on vähän erilainen kuin toi toinen. Molemmat tohon noin. Toinen on paljon hittaampi. Tää kone vähän bugaa. Nasta pyssy vielä nopeampi ampumaan. Nyt on vähän vielä parempi. Musta ja keltaista. Täällä on musta ja täällä on keltainen. Täällä kauempana. Jatkuu. Haluan nähdä ton yksi tuon. Hehe. Nehän jumittu siihen. Noin. Ton uusi leveli. So good. Dun, so good. Dun. I got on you. Tästä tulee toi alempi. Ja tästä toisesta tulee toi ylempi. Vieläkin on 200 HP. Tarvittaisi noin hyvä. Siellä on vähän nauloja taas. Voisi ruveta vähän niinku poistelee. Ei kun niin, ei saa poistaa mitään. Kaikki, just ton takia. Kaikki tarvitaan. Vähän pakko oli hidastaa. Siellä on sukellusalus nyt. Nätti sukellusalus. Tää menee niin rippiksi. Otas nyt tää kanuuna. Ei kattokaa, sieltä tulee muuten pikkasen ohjuksia. 49. Mä oon 50 nyt. Mulla on muuten 6 tonnia vielä. Hei! 6 tonnia. Täynnä. Että. Woohoo! Toi kulma saa nyt olla on vaarallinen. Noin.
Tässä sulle siinä